Yes. Moi. Terve. Morjens. Tänään olisi tarkoitus jutella vähän laadusta. Kyllä, laadusta ja sen ympäriltä. Laajalti erityyppisiä teemoja. Tosiaan, jos aloitetaan esittäytymisillä, jos sieltä. Okei. Meikä on Aleksis Tulonen, projektipäällikkö Taistelta. Reilu 3 vuotta ollut täällä ja siinä se tiivistetysti. Joo, Jarkko Laiho, 10 vuotta Taisteella, backend-kehittäjä, palvelin ylläpitäjä. Ja Mikko Harju, Taisteen teknologiajohtaja, toinen perustaja. Joo, laatuhan on meille Taisteena, jos ajatellaan, niin meillä on meidän perusarvoista yksi on laatu ja siihen liittyviä keskusteluja ollaan käyty paljonkin täällä ja ajateltiin nyt sitten vähän niin kuin keskustelun muodossa avata sitä myös ehkä muille Taisteen ulkopuolella ja me voitaisiin aloittaa tälleen niin kuin ihan yleisesti ottaen niin kuin kummastakin teistä, että mitä laatu teille tarkoittaa sanana. No, mä miellän sen jotenkin itse niin kuin konkretian kautta, että jos ajatellaan että niin kuin ihan siis lopputuotteena, että no, totta kai se on laadun elementti, että asiakas saa sen mitä on tilannut ja että se toimii, mutta että mä koen sen itse jotenkin silleen arkipäivän vaivattomuuden kautta, sillä että ei tarvi herätä yöllä siihen, että vehkeet, mitkä on tuolla tuotannossa, niin niiden pitää pyöriä ilman mitään tällaista jatkuvaa puuttumista. Ja siten, että se voi olla huolettomasti sekä itse että asiakas ja ei ole niin kuin mitään turhia liiketoimintakatkoksia ja muuta. Ja mun mielestä nämä tavallaan sovelluskehityksen ja ikään kuin sovellusten toimitusten metodit meillä on sellaiset, että tähän on pystytty. Joo, tässä Aleksis. Joo, no sillä vähän samoin linja oli Arkon kanssa, että toi huolettomuus tulee itselläkin, että projektipäällikkönä varsinkin, niin mä saan kyllä kuulla, että jos joku on pielessä ja sillä niin kuin laadussa on tullut kupruja tai ei olla onnistuttu tekemään niin kuin laadukasta tuotosta. Toinen, mitä siinä on itsellä aika pitkään ollut, niin on semmoinen, että se tuottaa niin kuin arvoa ihmisille. Tietenkin, jos tehdään niin kuin ohjelmistoratkaisuja, niin siinä on varmaan niin kuin, on monia niin kuin ihmisiä sen ympärille, että ei pelkästään loppukäyttäjät, kenen niin kuin arvosta tavallaan olla kiinnostuneita. Kehittäjät yhtä lailla, niin he on kiinnostuneita, niin kuin voi olla siitä koodista ja millaisella niin kuin laadulla se on sitten, tai millaisella tarkkuudella ja kuin ylläpidettävää se on näin edespäin. Vaikka se on niin kuin jotenkin itse näkee sen tosi paljon ihmisten kautta, että jotenkin, että mikä laadun merkitys on, että jos ei ole ihmisiä, on miettinyt vähän niin kuin, että ei sillä ole merkitystä, mutta sitten siinä on toisaalta semmoista jonkinnäköistä, näkee niin kuin just tämä niin kuin semmoinen huolettomuus, semmoinen sopusointu, tasapaino, semmoinen, että kaikki on just silleen, kun sen pitääkin olla, niin jotenkin itse näkee niin kuin noin se. Joo, mä oon hyvin pitkälti näen samalla tavalla kuten tämän asian ja tästä ehkä teidän kommenteista huomaa sen, että kun se laatu niin kuin menee läpi sieltä loppukäyttäjästä, joka oikeasti käyttää näitä järjestelmiä ihan sinne konehuoneeseen, jossa se laite pyörii, että mitä kaikkea siinä tapahtuu sen niin kuin käyttöliittymän ja sen niin kuin business-logiikan välillä, mitä pyörii ja minkä tyyppisiä prosesseja tämän laadun ympärillä sitten muodostuu projektikohtaisesti. Et meillä Taisteellahan meillä ei ole valtavan isoja projektitiimejä normaalisti, pois lukien suurimmat asiakkaat, että käytännössä muutamat ihmiset toteuttaa ja myöskin sitten ylläpitää näitä järjestelmiä. Ja sitten tietysti niin kuin ensimmäinen seuraus siitä on, että me ollaan adaptoitu tämmöinen niin kuin laiskuusperiaate, että mitä enemmän me voidaan automatisoida asioita ja niin kuin saada tietää siitä, että jotain on pielessä siellä systeemissä mieluummin kuin, että ollaan proaktiivisesti monitoroimassa niitä tai käy puuttaamassa niitä vehkeitä, niin nämä on ehkä se, jotka mahdollistaa sitten sen niin kuin lopputuloksen, joka on laadukas näiden meidän metriikoiden perusteella. Joo, sitä, että nimenomaan juuri näin ollen, niin kuin tämän oleellinen osa on ehkä se, että meidän yleinen periaate on aina valita minimalistisin ratkaisu, mikä kunkin tavallaan ikään kuin vaatimuksen täyttää tai tarpeen täyttää, että ei pyöritellä mitään valtavia Kubernetes-härdellejä tuolla, jos
riittää, niin kuin, että meillä on yksi virtuaalipalvelin, missä on silleen taiten konfailut niin tietokannat ja web-palvelimet ja muut vastaavat silleen niin kuin hyvin tavallaan konservatiivinen ja vanha-aikainen ratkaisu, mutta toimii kuin se junan vessa. Kyllä, täsmälleen. Ja sitten näissäkin, että me on asennettu automaattisilla työkaluilla, niin kuin Ansible meillä on käytössä. Meillä on kyllä, standardoidut pohjat, joo. Standardoidut pohjat, joiden avulla me pystytään sitten niin kuin hyvin nopeasti tekemään tietoturvallinen ja toimiva pohja sille koko systeemille, millä me lähdetään. Se on tosi oleellinen osa meille, että me pyritään löytämään niitä yhteisiä nimittäjiä näiden meidän projektien, joita on satoja projekteja tullut tehtyä, että meillä aina niin kuin opitaan kaikista niistä ja yritetään sitten soveltaa näitä oppeja seuraavissa hankkeissa. Joo, mun mielestä se on aika luonnollistakin, että niin kuin pyritään just sitä yksinkertaista tietä. Aina sitä ei löydy, joskus niin kuin se konteksti ja projekti vaatii sen, että niin kuin päädytään johonkin kompleksisempaan ratkaisuun, mutta ihmisen niin kuin kyky vaan niin kuin kopittaa jotain tosi isoa kokonaisuutta ja kaikki riippuvaisuuksia ja muita on niin rajallinen, että jos kykenee tekemään sen niin kuin yksinkertaisemmin, niin silloin se kannattaa tehdä yksinkertaisemmin, koska silloin se lopputuotoskin on todennäköisesti niin kuin parempi laadullisesti. Se on näin just. Onko sinulla, Jarkko, jotain ajatuksia, jos miettii tätä niin kuin laadun käsitystä, että miten sä niin kuin käytännön elämässäsi näet, kun meilläkin on hyvin erityyppisiä projekteja, joilla on tietysti erilainen kesto, erilainen käyttötarkoitus ja erilainen budjetti myöskin, niin miten, niin kuin, onko sinulla jotain semmoisia kristallisoitumia, mitä aina tuut soveltaneeksi vai menetkö aina improvisoiden liikkeelle niin kuin jatsmuusikot vai mikä se on se? No jos ajatellaan nimenomaan, kaikkihan lähtee oikeastaan näissä projekteissa siitä, että sitten, tai hyvin useasti pystyttelee niitä palvelinfrastruktuureja, ja lähtee niin kuin soveltamaan sitten meidän jaettua Ansible-pohjaa ja sen ympärille rakentamaan sitten niin kuin projekti- ja asiakkuusspesifiset tavallaan niin kuin roolit siihen päälle. Ja tällöin kaikki palvelimet on niin pitkälle kuin mahdollista samasta pakasta vedettyjä kautta projektien, ja tavallaan on hyvin helppo ikään kuin sitten ongelmanratkaisutilanteessa ikään kuin löytää itsensä oikeasta paikasta sitten. Siitä eteenpäin niin sovelluskehityspuolella yhtä lailla on sellaisia vakiintuneita käytäntöjä, varsinkin tässä Python Django-projekteissa, missä mä nyt pääasiassa toimin, niin ikään kuin pyrkii löytämään ne yhtäläisyydet projektien välillä, hyväksikäyttää aiemmin tehtyä ja tavallaan toimivaksi todettua koodia ja ratkaisuja, ja sitten vaan lähtee siitä ikään kuin sitten haarauttamaan ikään kuin kulloisenkin tilanteen vaatimalla tavalla. Kyllä. Ja niin kuin tuossa fronttikehityksessä, missä mäkin olen mukana paljon, niin sitten myöskin niin kuin, jos miettii sitä käyttöliittymää, että loppukäyttäjällähän se laatu tarkoittaa sitä, että kun sitä klikkailee ja ihmettelee, niin se ei näytä rikkinäiseltä. Et siinä on just niin kuin ehkä oleellista jotenkin itse ainakin, niin kuin, että just se, että ymmärtää sen, että niin kuin laatu ei välttämättä tarkoita sitä, että siellä on aivan kaikki erikoistapaukset niin kuin käyty läpi ja muistettu käsitellä, vaan just niitä, että on yleisiä tämmöisiä niin kuin vaikka sanotaan virheitä, jos tapahtuu, niin on olemassa joku mekanismi, millä me saadaan näyttämään se, että tämä ei välttämättä nyt olekaan ihan totaalisen rikki, vaan että nämä on mietitty nämä asiat. Ja toki sitten niin kuin mitä enemmän on aikaa ja budjettia tehdä asioita, niin sitä sofistikoituneemmaksi nämä systeemit pystyy tekemään, mutta että lopputulos kuitenkin aina olisi myöskin sen loppukäyttäjän kannalta jollain tavalla ei-rikkinäisen näköinen. Joo, näistä budjeteista on tietysti sanottava se, että konsultti ikään kuin yrityksenä tässä tehdään joskus hyvinkin kengännauhabudjeteilla jotain projekteja, mutta sikäli näissä jaetuissa pohjissa on se etu, että nämä kengännauhaprojektitkin saa sitten niin kuin kaiken sen valtavan määrän tavallaan sitä isommalla rahalla ikään kuin rakennettua infrastruktuuria sinne taakseen ja sitä luotettavuutta ja näin päin pois. Niin se on kyllä hirveän hyvä juttu, mutta että pienet tiimit näissä, niin kuin mainitsit aikaisemmin, ja pieniä projekteja aika paljon, niin kuitenkin, niin silloin tulee oleelliseksi tämä niin kuin henkilöstön näkökulma, että pitää pystyä luottamaan sekä omaan harkintaan, omaan osaamiseen, että työkavereiden harkintaan ja osaamiseen. Että se on niin kuin ehdoton vaatimus, ja toki se sitten jossain määrin redusoituu siihen, että
pitää palkata hyviä devaajia ja olla palkkaamatta ei niin hyviä devaajia. Joo. Ja tämä ei tietenkään skaalaudu tämä malli loputtomasti, mutta että meidän tavallaan toimintaympäristössä on vielä skaalautunut. Joo, ja tämä on tosiaan tosi hyvä huomio, että se laatu lähtee kuitenkin loppujen lopuksi niistä ihmisistä, ketkä siinä on siinä toteutuksessa mukana. Et mikään prosessi, mikään dokumentaatio, mikään mitä me niin kuin voidaan tehdä jotain auttamaan tässä, niin ei muutu automaattisesti laaduksi, vaan että se täytyy lähteä niistä tekijöistä itsestään se halu ja niin kuin kyky tehdä laadukkaita tuotteita. Joo, varmaan tuossa tulee just mieleen se, just mistä välillä puhutaan, että niin kuin välinpitämättömyys on semmoinen, mitä vähiten ehkä siedetään, koska just se, että joskus voi olla, että kello on 3 perjantaina ja tulee joku kriittinenkin ongelma, niin se voi olla tosi niin kuin semmoinen niin kuin houkutella, että no antaa olla, mä katselen maanantaina. Mutta sitten jos sillä on oikeasti niin kuin vaikutuksia, niin silloin sitä ei jätetä, vaan se täytyy niin kuin löytää keinot niin kuin taklata ja ei niin kuin, just se semmoinen välittäminen siitä tuotoksesta ja sitten vastuuottaminen niissä tilanteissa, kun sitä pitää ottaa, niin on tosi tärkeät laadun kannalta. Tämä on erittäin hyvä pointti ja voin kyllä sanoa, että niin kyllä tämä on semmoinen asia, mitä me täällä paljon mietitään, että nämä ihmiset, ketä tässä on, niin ne aidosti välittää tästä tekemisestä ja itsekin olen löytänyt joissain, varsinkin edellisissä työpaikoissa, niin olen löytänyt itseni sieltä 6 perjantai-iltana miettimässä, että miten ihmeessä tämä toimii, tämä osa, mitä mä en edes tehnyt ja muut on sitten jo lähtenyt kotiin ja asiat täytyisi kuitenkin saada tehtyä. Tämä kuitenkin on aika paljon myös ihan ihmiskysymys ja tämä täytyy myöskin tunnistaa tässä ja ehkä hyväksyäkin. Että. Joo. Ja tietenkin sanottakoon, että jos aina perjantai-iltapäivisin tulee tuommoisia ongelmia, että ei pysty lähteä viikonloppuun miettimään, niin sittenkin on hyvä miettiä, että mistä tämä nyt kiikastaa. Kyllä. Aina parasta, että ei jouduta siihen tilanteeseen, mutta joskus on vaan meistä riippumattomista tilanteista tai sitten ihan vaan kun ollaan ihmisiä, niin sattuu ja tapahtuu. Just näin. Joo. Ja virheet tosiaan saa tehdä ja tyhmäkin saa välillä olla, mutta välinpitämätön ei saa olla. Että se on meidän motto tässä touhussa. Ja näin se on, että sekin jo kielii että joutuu tekemään tämmöisiä niin kuin yllättäviä korjauksia. Se on ehkä, niin kuin, mistä mä oon tosi tyytyväinen meidän järjestelmissä, jos puhutaan vaikka Valopilkusta, joka oli semmoinen meidän ensimmäinen iso hanke, niin se niin kuin käytännössä se vaan kävi ja kukku siellä, ja jos siellä jotain tapahtui, niin me saatiin automaattisesti hälytykset sieltä, että nyt tämmöinen tilanne on käsillä, ehkä kannattaisi tehdä jotain, ja niihin myöskin sitten reagoitiin heti, ja kaikin puolin niin kuin lopputulos oli tosi hieno. Niitä vehkeitä ei tarvinnut koskaan buutata satunnaisesti vaan, että tämä palvelu täytyy, koska kyllä mä tiedän semmoisiakin vehkeitä, että tietää, että on ajastettu buuttaus esimerkiksi kerran vuorokaudessa. Koska niin muisti vuotaa. Niin, kyllä. Meillä ei ole koskaan tällaisia missään projektissa jouduttu tekemään. Kyllä, ja nyt koputellaan puuta ja mitä tässä voi tehdä, mutta tämä on kyllä ihan totta ja tämä on niin kuin oleellista, että myöskin se laatu mahdollistaa, niin kuin sä alustitkin sun omassa puheenvuorossa alkuun, että se mahdollistaa sen, että me voidaan nukkua yömme hyvin ja meidän ei tarvitse herätä korjaamaan systeemeitä kesken yötä ja se vaikuttaa kaikkeen niin kuin tuloksellisuudesta työn hyvinvointiin. Sen takia se on niin kuin oleellinen ja sen takia me ollaan havaittu silloin joskus ja me nostettiin tämä laatu meidän yhdeksi perusarvoksi taisteella ja hyvä niin. Me kaikki ollaan uskottu siitä alustasti, niin se tuntuu luonnolliselta. Ja mitä tulee tähän henkilöstön näkökulmaan vielä, niin niin kuin sanoit Juuta, että välinpitämätön ei saa olla, niin tässä on tavallaan, tätä ei arvoissa ole kirjaimellisesti, mutta käytännössä asia menee niin, että jengillä on paljon vapauksia ja valtaa, mutta niin kuin omaan tekemisensä nimenomaan ja niin projekteihin, joissa on mukana, mutta että näissä tulee sitten vastuu myös mukana, että odotetaan, että ihminen ymmärtää, että se vastuu hänellä sitten on silloin, kun on tiukka paikka. Kyllä. Se hoidetaan niin kuin vimpan päälle. Joo, mieluummin tekee sitten vaikka virheellisen päätöksen, kunhan tekee päätöksen, minkä kokee parhaaksi. Niin ja minkä takana seisoo sitten ja pystyy perustelemaan. Totta kai jälkiviisaus on sitten niin mutta. Kyllä, totta kai. Joo, tosiaan tässä oli ehkä toinen asia, niin kuin jos miettii laatua, niin on tämä niin kuin laadun varmistuspuoli siitä, että käytännössä se ei itsessään riitä, että kehittäjä kehittää hyvillä työkaluilla, on huolellinen ja itse testaa sitä, koska järjestelmän tekijä harvoin itse
pystyy testaamaan järjestelmää niin kuin toinen käyttäjä tekee sen, jolloin me päästään näihin laadun varmistusmenetelmiin mun mielestä aika luonnollisesti tästä, että miten niin kuin sullakin, Aleksis, on pitkä historia testauksesta, niin onko sulla sieltä jotain tämmöisiä niin kuin kultaisia sääntöjä heittää tässä? No ehkä yleisesti, jos miettii niin kuin tuotanto ja oikea maailma, mihin nuo sovellukset julkaistaan, niin se on hyvin sekava ja semmoinen niin kuin hullu paikka, että on niin paljon aina matkan varrella tullut tilanteita, missä miettii, että ei ketään tekisi noin. Ja sit kun päästään tuotantoon, niin alkaa tapahtua. Niin se ehkä kuvastaa vaan sitä, että niin kuin se ei saa olla liian yksinkertainen ja tavallaan naivi se lähestymistapa, sit miten me testataan ennen kuin me laitetaan se tuotantoon. Ja jotenkin itse aina tavallaan, jos miettii noita tietynlaisia prinsiippejä, niin miettinyt, että ihan lähtien niin kuin esimerkkinä vaikka, että jos mä teen vaikka jotain, aika paljon tulee kirjoitettua niin kuin erinäisiä englannin kielen tuotoksia, niin kuin vaikka jotain viestiä, välillä vähän virallisempaa vaikka asiakkaan suuntaan, niin hyvä tämmöinen nopean palautteen tapa, esimerkiksi joku Grammarlyn tyyppinen, missä mä saan niin nopeasti typot ja kaikki tämmöiset niin kuin virheelliset lauserakenteet korjattua. Niin, mutta sitten taas, jos mä haluan niin kuin palautet siitä, että millainen se on kokonaisuutena ja onko se vastaakseni niin kuin sitä, ketä lukee sitä, niin sen tarpeita ja muuta, niin se vaatii sitten vähän muuta kuin tuommoista nopeasta koneellista tarkistusta. Niin tuohon peilaten sitten taas, niin kuin jos miettii meidän sovelluksia, niin tarvitaan just näitä nopeita tapoja saada sitä palautetta, ettei se tule joskus päivien tai viikkojen päästä, kun on jo unohtanut, että mitä on tehnyt. Mutta sitten toisaalta tarvitsee just tuommoista niinku ihmisen uteliasta ja kriittistä katselmoivaa otetta myös. Kyllä. Tyypillisesti se voi olla meidänkin kontekstissa, niin joku käsin katsoo esimerkiksi mobiilisovelluksen version. Sitten myös niin on joissakin tapauksissa varmaan niin testiautomaation voidaan miettiä niin erilaisia luovia tapoja, niin miten saadaan sitä arvioitua sen laatu, saada kiinni jotain ongelmia. Mutta ehkä se oma pointti tuossa, että tarvitaan sitä, niin sitä rikkautta ja kirjavuutta noihin eri tapoihin, että miten me saadaan niitä kiinni ja arvioitua sitä, että millainen se nyt on se meidän tuotos, että mikä tämän kokonaisuuden laatu. Ja ehkä tuohon vielä niin liittyy se kirjavuuden lisäksi, niin mä oon kanssa joskus jossain puheissa on nostanut, että on, on tavallaan palautesyklejä, että on eri mittaisia, että on näitä nopeita. Sitten on seuraava taso voi olla vaikka, että joku meilläkin on, jos miettii yhdessäkin projektissa ja pystyy GitLabin kautta, sä voit oman selaimen avata vaikka jonkun merge requestin tuotokseen, että sekata vaikka designeri voit sekata. Toi on semmoinen suhteellisen nopea, jos sä saat sinne merge requestin laitettua, mutta sitten taas jos joku testaaja tai joku muu henkilö katsoo vielä syvällisemmin sille, että se on johonkin tiettyyn ympäristöön asennettu ja vielä jopa ehkä jollain fyysisellä laitteella, niin kuin meilläkin on jotkut, mitkä toimii just tietynlaisella tabletilla ja tälleen, niin sitten mennään vähän pidemmällä taas se palautesykli. Mutta noita on erilaisia, paljon eri mittaisia, niin silloin on mun mielestä ihan hyvä tilanne. Kyllä. Tuo oli hyvä mun mielestä tämä Grammarly-esimerkki siinä, että on tämmöistä koneellisesti, me puhutaan integraatio- tai yksikkötestauksesta tuolla koodin puolella, ja se saa tietynlaisia virheitä kiinni. Mutta se kokonaisuus on mun mielestä, varsinkin jos on kyse jostain tosi kompleksisesta, niin automaattio-testaukseen käytettävät investoinnit, niin niistä loppuu käytännössä jossain kohtaa se mielekkyys, koska ne testit ovat myös koodia, jota meidän täytyy ylläpitää samalla, että se on kaksinkertainen kirjanpito, että muutat toista, niin toinenkin täytyy muuttaa, ja näissä sitten tietysti aina budjetin mukaan sit yritetään löytää ne oikeat tavat, miten me saadaan just tätä sykliä ja näitä erityyppisiä syklejä just hyödynnettyä tuossa kokonaisuudessa. Se on myös tärkeää huomata, että ei ole mitään yhtä hopealuotia, vaan että se on nimenomaan, että erilaiset menetelmät toimii eri kohdissa sitä systeemiä. Joo, ketään ei ole varmaan kirjoittanut hyvää kirjaa Microsoftin spell checkingillä. Että ehkä typoja ei ole paljon, mutta se on just näin. Mutta se kokonaisuus. Mites Jarkko, sulla on kans varmaan jotain sanottavaa aiheeseen? No, näin laadunvarmistuksen paljon on sanottu ja olen samoilla linjoilla, mutta miten itse omassa työssäni haluan jotenkin painottaa on defensiivinen koodaaminen. Eli välttämättä
voi joskus käydä niin, että budjetit ei salli mitään kovin laajaa testi-infraprojektiin tai niin kuin ei ole budjettia tosiaan kirjoittaja ylläpitää mitään valtavan määrän testejä, että se coverage on aika pieneksikin pahimmillaan. Mutta silloin tässä auttaa yleensä se, että koodaa niin kuin kattavalla tavallaan odottaa virheiden tapahtuman kaikista ulkoisista syötteistä ja sitten loggaa äärimmäisen niin kuin runsaasti. Et se on mulla semmoinen perinteinen, että meikäläisen koodin erottaa täällä siitä niin kuin näistä loggauskonfiguraatioiden hienojakoisuudesta ja niin kuin ihan vaan loggauksen määrästä, mutta se on maksanut kyllä itsensä takaisin niin monta kertaa lähes projektissa kuin projektissa, että aina tulee jotain erikoistilanteita tai muita, vaikka varsinkin liittyen niin kuin siinä kohtaa, kun raha liikkuu, niin siinä kohtaa, kun et pystyy sanomaan tavallaan niin kuin varmuudella, että okei, virhe ei ole ollut meidän järjestelmässä, vaan niin kuin maksuvälittäjän järjestelmässä, koska nämä viestit tässä järjestyksessä täsmälleen tuohon aikaan ja näin ja näin. Kyllä. Niin se on ehkä se defensiivinen koodaaminen kaiken kaikkiaan, niin mulla on sellainen tietynlainen johtotähti tässä tekemisessä, että silloin kun ikään kuin tosimaailman realiteetit lyö silmille, että ei voi tehdä niin kaunista tai läpikotaisin testattua kuin maan ikinä voi, niin sitten hyvät menetelmät, hyvät käytännöt ja niin kuin tallenna kaikki logitieto, minkä pystyt, ottaa yllättävän pitkälle. Plus tietysti meillä on nämä sentryt ja muut hälytykset, järjestelmät aina niin kuin, valmiina, niin ei pitäisi minkään virheen tuotannossa ikään kuin silleen livahtaa huomaamatta ohi. Kyllä. Just niin kuin mun mielestä ylipäätään nämä meidän järjestelmät, että meillä on aika hyvät niin kuin työkalut tämmöiseen introspektioon, että me tavallaan niin kuin tuo loggaus on hyvä esimerkki siitä, miten, ja muutkin, että me lähetetään erityyppisiä metriikoita vaikka Prometheukseen tai tuonne Graphiteen, millä me saadaan tiettyjä semmoisia niin kuin pitkän ajan trendejä vaikka helposti aikasarjoista katsottua ja muita, että se on ollut myös niin kuin hyvä mun mielestä näissä, mitä me ollaan tehty, että meillä on yleensä niin kuin metriikoita, mitä meidän järjestelmät tuottaa, joista sitten me voidaan todeta tiettyjä asioita, jos jotain ongelmatilanteita on tullut, että mistä se on mahdollisesti johtunut, ja se on myöskin niin kuin yksi niin kuin meidän ajatuksista tässä laadussa, että niin kuin ei jätetä kiviä, että jos jotain tapahtuu, niin ei vaan olla silleen, että okei, että se oli varmaan joku verkkovirhe, mikä on semmoinen, mikä on varsinkin näiden mobiilisovellusten tehdessä, niin aina ensimmäisenä yrittää olla silleen, että se on verkkovirhe, mutta se hirveän harvoin on verkkovirhe, että se on yleensä bugi sun koodissa mieluummin. No. Että yritetään löytää ne juurisyyt ja niin kuin, että se sitten niin kuin jalostuu jatkossa, ja nämä pienet asiat siellä niin kuin projektin varrella sit niin kuin tuottaa sen lopputuloksen, joka joko keikkuu siinä ja käyt puuttailemassa sitä koko ajan tai sitten oikeasti toimii niin kuin junavessa. Joo, toi on kyllä tosi hyvä pointti ja mun mielestä toi lokituksesta tulee mieleen niin kuin monia semmoisia keissejä meilläkin, niin kuin, että sä oot testannut jotain tai käyttänyt sovellusta, etkä itse huomannut mitään, mutta sitten siellä on pinna-alla jotain tapahtunut ja ollaan saatu kiinni, mikä olisi sitten voinut generoitua isommaksi ongelmaksi. Ja just kun puhutaan laadunvarmistus, on vähän sananikin semmoinen vähän, mistä mä en oikein tykkää, koska ei me oikein voida, varsinkin tällä alalla niin se, että sä varmistaisit jotain, että ei varmuudella tapahdu mitään, niin ei mieluummin niin varautua aina siihen. Niin lokitukset on kyllä tosi hyvä esimerkki siitä, että niin kuitenkin jotain voi sattua, vaikka sä teet parhaan yrityksen ja meidänkin ala on semmoinen, niin rahaa aina loppupeleissä on niin semmoinen, mitä sitten nostetaan, että jos ei olla ydinvoimalla rakentamassa tai rakettia lähettämässä avaruuteen, niin todennäköisesti joudutaan niin kuin jonkinnäköisiä kompromisseja tekemään. Kyllä, aina. Kyllä. Joo, hyvää keskustelua. Kyllä tämä on kuten ehkä kuuluukin, niin kyllä tämä on asia, josta niin kuin paljon täällä muutenkin ehkä väännetään tuolla sit niinku projektin tiimellyksessä, että mikä on se oikea niinku lähestymistapa, mutta yleensä se sitten niinku loppuviimeksi aina löytyy se hyvä kompromissi sitten projektiin kuin projektiin, ja se on ehkä se kaikkein oleellisin, että päivän päätteeksi voidaan kaikki pistää läppäri kiinni hyvällä omalla tunnolla ja tietää, että todennäköisesti ei sitten tule asiakaslinjoja pitkin tai hälytlinjoja pitkin SMS ja muiden push-viestien kautta sitten keskelyvätä. Yksi tämmöinen laadunvarmistuksen aspekti, mikä en ole vielä korostanut niin paljon kuin haluan, on se, että nimenomaan tämä asiakkaan tuoteomistajuus on aivan mielettömän tärkeää siinä, koska paitsi että siellä
testataan sitä tuotosta ikään kuin eri vinkkelistä kuin mitä kehittäjä itse testaa. Niin lisäksi se, että mitä lähempi yhteys asiakkaaseen on tai sellainen niin kuin tavallaan henkilökohtaisempi yhteys, ajatellaan niin kuin Projarista vaikka suoraan, niin kuin selkeä yksi ihminen, jonka kanssa kommunikoidaan lähtökohtaisesti kaikki, niin silloin syntyy myös sellainen tietynlainen luottamus ja ymmärrys siihen, että sitten kun joku meneekin yllättäen pieleen ja tulee pahimmassa tapauksessa joku liiketoimintakatkos, niin ei tarvitse tulla sitten niin kuin linjoja pitkin, vaan sitten on niin kuin tavallaan se, ymmärretään tavallaan sen tekemisen realiteetit ja luotetaan siihen, että okei, että nyt on vähän ikään kuin paha tilanne, mutta kyllä tästä selvitään silleen nopeasti ja ripeästi, ja että voi luottaa, että taistella niin kuin tyypit on oikeasti niin kuin heti siinä kiinni ja fiksaamassa, eikä tarvitse odotella minkään, että asia valuu jonkun tikettijärjestelmien läpi. Niin, tämäkin on silleen hauska, kun tämä on niin arkipäivää itselle, että en mä edes niin kuin jotenkin miettinyt tätä asiaa, että niin kuin tiedän tosiaan, että ei kaikki suhtaudu samalla tavalla esimerkiksi virhetilanteisiin tuotannossa, että saattaa olla, että se menee just johonkin tikentöintijärjestelmään ja katsotaan sitten viikonlopun jälkeen, miten käy, jos käy silloinkaan. Ja taas me palaudutaan tähän ihmiskysymykseen siinä mielessä, että se lähtee sieltä se välittäminen. Mä en vaan pystyisi nukkumaan viikonloppuun, jos mä tiedän, että jossain on joku pahasti pielessä. Joo, ja just toi, että jos itsekin miettii semmoisia projekteja ja tuotteita tai sovelluksia, mitä ollaan tehty, missä on mun mielestä ollut poikkeuksellisen hyvä lopputulos, niin kyllä melkein poikkeuksetta siellä on myös ne ihmiset on tosi hyvin tiiminä tehnyt. Ne on kommunikoinut hyvin, siinä on ollut hyvä semmoinen kollektiivinen fokus. Kyllä. Ja sen merkitys on myös tosi tärkeä. Ja sitten varsinkin näkee välillä, että jos on just, että joku tekee päkkäri, joku toimija, mihin on vähän vaikea saada yhteyttä, ja sitten fronttiin rakentaa toinen, ja asiakas vetää vähän semmoinen, tai ketä ikinä sitten on vastuussa sitten taas tuoteomistajuuden tai minkä ikinä tämmöisen roolin kautta, niin vetää vähän vasemmalla kädellä, niin tosi vaikea nähdä, että siitä välttämättä tulisi hirveän hyvää lopputulosta, kun kaikki vähän simuttiin omissa paljuissaan koittaa sitä saada sitten maaliin. Et yleensä se on kyllä sitten myös tuo kommunikointi ja muu, miten se toimii, niin kanssa määrittää sitä laatua. Kyllä. Palatakseni vielä tähän niin kuin ihmisnäkökulmaan asiassa, niin sehän ei ole mitenkään standardia mun käsittääkseni alalla, että tehdään projekteja, niin siinä on asiakkaalla hyvin, niin kuin, asiakkaalla on joko suora yhteys meillä kehittäjään, tai sitten siinä on enimmillään juuri se yksi henkilö välissä, just vaikka Aleksis Projarina. Että jos tulee jotain tällaisia pieniäkin ongelmia, niin tosiaan sä löydät heti sieltä sen oikean henkilön, jolla on todennäköisesti suora tietämys siitä ongelmatilanteesta suoraan. Niin se on meidän vahvuuksia mielestäni, että tulee mieleen projekteja, joissa on joskus ollut sitten meidän lisäksi ehkä joku muu toimittaja, ja missä se asiakas on joutunut toteamaan, että meidän kanssa tekeminen sujuu niin välittömästi ja helposti, siinä missä sitten siellä toisella toimittajalla on mahdollisesti niin kuin tuijoteltu sitä, että no onko tässä nyt voimassa olevaa ylläpitosopimusta sitten ja millä sanamuodoilla, että voidaanko tällaista nyt tehdä. Ja niinkin on käyty, että me ollaan sitten päädytty korjaamaan niin sen toisen toimittajan tuotoksia sitten tällaisessa tilanteessa joissain tapauksissa. Niin tämä on ihan sen aspekti, mistä mä olen ainakin ylpeä henkilökohtaisesti kyllä meidän toiminnassa. Kyllä. Niin kuin sanoit, niin ehkä näissäkin tilanteissa niin yleensä jos me puhutaan näistä taisteen perusarvoista, niin tosiaan niin ne myöskin tarkoittaa sitä, että ne on asioita, joiden niin kuin, jotka saattaa meitä joskus, ne saattaa kostautua meille rahallisesti, että me ei välttämättä kaikista niin kuin asioista haluta vääntää, että kenen vika se oli ja kuka maksaa ja mitä maksaa, että jos niin kuin me kuitenkin halutaan tuottaa se laadukas lopputulos ja me halutaan niin kuin asiakkaalle antaa se palvelu, minkä he ansaitsee ja joskus saattaa olla, että täytyy tehdä sit vähän enemmän ja vähän pidempään kuin piti, mutta se on kuitenkin sellainen asia, mikä me tehdään ja mihin me ollaan valmiita menemään sitten. Joo, mieluummin niin kuin jos tulee joku avunpyyntö, niin vaikka se ei ole ihan varmaan, miten nämä laskutetaan ne työt ja kaikki muut, niin mieluummin hoitaa sen vaan ja ihmettelee niitä jälkikäteen. Kyllä. Tai se, että onko tämä nyt meidän niin kuin vastuulla ylipäätään hoitaa tämä, niin sitäkään mieluummin ihmetteli, jos me pystytään siihen reagoimaan. Niin, kyllä. Koska noita pystyy sitten jälkikäteen ihmettelemään, jos vaan niin kuin, jollei puhuta mistään päivien töistä tai jotain vastaavaa. Pythonihan on yksi tämmöinen
idioma on tai ajatus siellä taustalla on, että easier to ask for permission than forgiveness. Easier to ask for forgiveness than permission, eli helpompi pyytää anteeksi kuin lupaa. Ja tässä on ehkä vähän sama ajatus sitten. Joo. Tuotakaan ajatusta ei sovi vielä liian pitkälle. Silloin ollaan tällaisessa Silicon Valley-meiningissä, että rikotaan asioita miettimättä vaikka yhteiskuntavastuuta, mutta kohtuuden rajoissa kyllä. Kyllä. Tässä on aina täytyy tasapainoilla näiden asioiden kanssa. Ja se on näin just. Eikä toivottavasti semmoisia nyt tässä olla. Tai toivottavasti se ei vaikutakaan siltä, että niin totta kai jo, että tämä meidän keskustelu tässä on kuitenkin subjektiivista meidän omasta näkökulmasta meidän omaan toimintaan. Että emme esitä väitettä, että kuka tahansa voisi omaan organisaationsa ottaa vaan meidän menetelmät ja kovaa ajoa, vaan että nämä on rakentuneet tavallaan firman kulttuurin mukaisesti, tai oikeastaan nämä firman kulttuuri ja toimintatavat oikeastaan muokkaa toisiaan silleen syklisesti. Kyllä. Ja että nämä on pitkän prosessin tulos, mutta meille toimii tässä mallissa, miten me täällä tehdään. Kyllä. Joo, tuntuu jotenkin, että monille yrityksille, en tiedä, onko se sitten, kun tämä on oma firma, niin sitten ne on oikeasti tarkoittaa jotain, ja kaikkien omille firmoille ne tarkoittaa jotain, mutta tuntuu oikeasti, että me aidosti eletään näiden arvojen mukaan, ja laatu on siellä yksi tärkeimpänä, ja tuossa kun vähän näitä erilaisia erityyppisiä posi- ja negatiivisia tarinoita tuossa mietittiin, niin kyllä ne valtaosa kuitenkin on enemmän näitä positiivisia, ja sitä kautta niin kuin voidaan kokea, että me myöskin niin kuin eletään täällä näiden meidän tämän laatuajatuksen takana, että pyritään välttämään niitä sudenkuoppia ja tunnistetaan ne eri tasot siinä laadussa, että on automaattista testausta, mutta tarvitaan myös sitä inhimillistä testausta, tarvitaan tietynlaista ohjelmointitapaa, tarvitaan automaatiota, tarvitaan työkaluja, tarvitaan prosesseja, mutta ne kaikki sitten nivoutuu siihen, että siinä on oikeanlainen hyvä tiimi tekemässä, ja joka kommunikoi ja vie asioita eteenpäin positiivisella asenteella. Joo. Virheitä peläten, pelkäämättä. Freudilainen lipsainen. Joo. Ei nyt paljasta. Joo, siis se on tietenkin firmojen arvot, niistä tulee nopeasti aina just kaikki Enronit ja muut mieleen, mutta niinku, ehkä me ollaan vähän pienempi firma, että siinä on oikeasti voinut sillä niinku, miettiä, että mitkä nyt on oikeasti, että tämä ei ole mikään, niinku, me ei ole mikään 100 000 ihmisen, missä joku kallispalkkainen johtoryhmä on miettinyt, vaan siis no ihan pitkälti noista meidän tekemisestä kummuttu ja miettinyt, että mitkä kuvastaa sitä, ja kyllä toi aina välillä itsekin me ollaan välillä sitä mietitty, että niinku, kun laatuhan tuli uusimpana, että se ei ollut niinku jostain aikojen takaa, vaan se on lisätty tässä nyt, kun me mietittiin, että siis tämä on oikeasti arvo meille. Kyllä. Ja se on erinäistä asioiden niinku, tavallaan, onko se sitten sivutuotos vai lopputuotos vai mikä, mutta kyllä mä ainakin niinku, siis nyt kun ollaan keskusteltu ja mitä enemmän pyörittelee mielessään, niin kyllä mun mielestä laatu, se on meille arvo ja mun mielestä se kuvastuu aika hyvin näissä keskusteluissa, mitä me käytiin läpi. Kyllä. Niin, mä olin itse asiassa samaa pointtia esittämässä, kiitos vaan. Niin se oli tämä, että nimenomaan laatu on viimeisin ylöskirjattu arvo, ja se on sikäli osoittaa, että ei ole kyse sanahelinästä, että se on lisätty sinne nimenomaan havainnoinnin kautta, että me voidaan rehellisesti ja tavallaan ilman teennäisyyttä indikoida, että se on meidän arvo myös julkisesti. Että monihan väittää, että se on arvo, mutta sitten se ei näy siinä tekemisessä mitenkään, että se on kirjattu etukäteen tai jossain meetingeissä, mutta tämä on silleen, että voidaan konkreettisesti havainnoida, että sitä tuotetaan, ja ehkä se on sitten hyvä myös ilmaista ääneen. Kyllä. Ja ehkä myöskin niin kuin tästä täytyy vielä sanoa, että kun ei se laatu tarkoita sitä, että ei ole virheitä. Tai semmoista niin kuin virheettömyyttä ja semmoista, että niin kuin pelätään virheiden tekemistä. Että se on kaikkea muuta. Että se on se, niin kuin, että parhaat tiimithän just tunnistetaan niistä, että mitä tapahtuu, jos joudutaan niin kuin vaikeaseen tilanteeseen. Niihin hirveän harvoin joudutaan, mutta niissäkin tilanteissa, niin kuin näistä tarinoistakin huomattiin, niin yleensä hyvin nopeasti niin kuin saatiin asia korjattua ja niin kuin ei hirveän usein tarvitse googletella, miten asiakkaalta pyydetään anteeksi eri kielillä. Eli laatu on myös sitä, että millä tavallaan otteella virheisiin reagoi. Kyllä, täsmälleen näin. Ja sehän tuossa oli just siinä projektikäsikirjassakin ajatuksena, että niinku sen sijaan, että niinku yritetään jotain niinku idealistista näkemystä ja opasta niinku tehdä meidän
semmoista, että millainen meidän tapa voisi olla, niin enemmänkin just koitetaan kiteyttää, että mitä me oikeasti nyt tehdään, mitkä on ne niin kuin parhaimmat käytöt, mitä me oikeasti tehdään niissä projekteissa. Ja sitten jos me halutaan muokata sitä ja löytää uusia parempia tapoja, vetää uusia projekteja tai rakentaa noita tuotteita, niin sitten ne nousee niistä niin kuin jostain. Yleensä, siis nehän tulee yleensä jostain, että joku keksii, että hei, tämä voisi nyt kun me lähdetään tätä uutta asiakkuutta tässä pystyttää ja tehdään tämä tuote, niin nyt meillä on joku hyvä idea, miten me tehtäisiin eri tavalla, että kokeillaan tätä ja sieltä se yleensä sitten nousee niin kuin muuallekin käytännössä. Kyllä. Joo, erinomaista. Ihan hyvä loppukaneetti tähän. Tämä on mun mielestä myös oleellinen osa laatua on se, että me pystytään levittämään sitä tietämystä ja osaamista organisaatioon. Niin ihmisten kautta kuin tämmöisten pamflettienkin kautta. Jepa. Kiitän. Kiitos kuulijoille, katsojille. Kiitos kollegoille, kiitos tuotantotiimille. Kiitos äitille. Aivan ensiksi haluan kiittää tietysti.